maalivahti kysymys, nostit sen jo aiemmin Hannu esille. Siellä Juha Pitkämäki IFK:n maalilla. Maali on mennyt IFK:n maaliin sellainen 3,5 maalia ottelua kohti. Mistä se kertoo? No se kertoo tietysti niin koko joukkueen huonosta puolustuspelistä ja varmasti maalivahdilla on oma osuus, että Pitkämäki pystyy parempiin otteisiin ja sitä odottaa varmasti niin kannattajat kun valmennusjohto kuin omat pelaajatkin. Matias, kuinka paljon pistät tästä koko joukkueen puolustuksen piikkiin, kuinka paljon pistät maalivahdin piikkiin sen, että omissa on soinut aika paljon tällä kaudella? No kyllä se menee ihan koko joukkueen piikkiin, että ei aleta yksittäisesti kenenkään piikkiin mitään laittaa. Että pääasia on se, että kaikki jätkät luottaa, että Pitkämäki on loistava maalivahti. Se on tuolla treeneissä huomattu ja peleissä muutenkin, että ei sillä ole mitään väliä, jos jossain pelissä menee joku helppo maali. Varmasti tulee voittaa meille monta ottelua tänä vuonna. Sitten Kärppien puolella 11 peliä. Mutta on kyllä kovaluinen pakki ja mielellään ajaa miehen runkoon ja pudottelee joskus keskialueellakin hyvillä pommeilla. Ja liigan kokemusta on paljon, sitä on melkein 300 ottelun verran. Tämä ensimmäinen erä on nyt menossa kotijoukkueelle. Kimmo Kuhta maalintekijänä, Grönholmin kunnia. Ei voi olla totta! Siinä tämä Kotkan mies ampuu oman maalin edestä ja se Pitkämäen hyvä erä voidaan saman tien unohtaa. Kyllä nyt vielä vähän, että oliko aika jo mennyt, mutta kyllä tää on niin painajaismainen tommonen laukaus maalivahdille, että se syö niinku se syö niin paljon miestä. Tossa niinku maalivahdin maailma kyllä vaan se murenee kyllä niin selkeästi, että ei toivo kyllä kellekään tämmöstä. Se pitäisi vaan niinku mennä sen kiekon eteen ja ottaa se niinku ropalla kiinni eikä yrittää hanskoilla, koska toikin kiekko leijuu ilmassa siis. Se on selvä, että kiinni toi on pitänyt ottaa. Mutta IFK 1, Kärpät 1.